62 kiloa. Men under 61 and 2 kilos. Siniseen kulmaukseen. Kauhajoen kamppailurheilijoita edustava Timo Suihkonen. No niin, sitten mennään taas. Miehet alle 61,2 kiloa. Timo Suihkonen, Kauhajoen kamppailurheilijat vaaleassa housussa ja Joni Sarkala, Shuutolahti sitten tummissa. Ja kummallakin yhtä paljon otteluita, 3 alla. Siinä erittäin hyvä isku Joni Sarkalalta. Joo, Joni on valmistautunut hyvin tähän otteluun. Toivottavasti kaikki menee nyt nappiin. Viimeksi tuli voitto Edvard Vossista, joka voitti just tyrmäyksellä, että jalkalukolla voitti viimeksi, mutta oi, hyvä siinä pääpo. Erittäin hyvää työskentelyä. Monipuolisesti lähtee Joni Sarkala liikenteeseen ja oi, on hyvä työskentely. Vahvaa. Nähtävästi hän huomaa heti, että nämä potkut toimivat, niin sitähän kannattaa jatkaa. Timo ei ole vielä hakee semmoista omaa rytmiä ja vauhtia siihen, mutta hyviä potkuja myöskin sieltä tulee. Ja sitten lähdetään vääntöosastolle. Joo, Joni olisi kannattaa ottaa pystys, otti niin varmaa työskentelyä. En tiedä minkä takia lähti klintsiin hakemaan, mutta no, vahvain on matoskin, mutta on Suihkonenkin hyvä matossa. Että. Ja täällä Lahdessa tosiaankin Shooton ottelut ensimmäistä kertaa virallisesti Cageissa ja otteluaika on näissä ammattilaisotteluissa 2 kertaa 5 minuuttia. Ja hyvin lähtee täällä yleisö mukaan. Täällä nyt tietysti Shuutolahden ottelijoilla hieman hieno kotietu.
Kyllä, mutta paineetkin on myös kovat sitten kotiottelijoilla aina. Mutta kyllä. Ja hyvin täällä on muidenkin kaupunkien kannattajia paikalla. Eli erittäin mukavasta tapahtumasta siis kyse ja pitkästä perinteestä. Numerojärjestykseltään siis 11. Näyttäviä suorituksia tulee siinä. Hyvä alasveto. Joni ei päässyt ihan kääntämään tosta, yritti kyllä, mutta Joni on vahva tuossa alhaallakin myös, mutta nyt... No nyt mitataan tämän puolen osaaminen. Niin, Joni Sarkala tosiaan voitti tuon äskeisen ottelun voittaja Edward Walshin jalkalukolla. Jotenka siinä on ehkä tietynlaisia mittasuhteita tähänkin asiaan. Pidä se huukki siellä käden alla ja toisella duunia. Timo, 2 jäljellä. No niin, siinä vähän pehmitystä ja tarkkaa työskentelyä molemmilta, mutta nyt Joni hakee käsilukkoa selkeästi, ei saanut ihan kättä vielä tuolta, että yritti selkeästi. Että. Kyllä. Ja vähän suustolle, pikkusen tilaa, niin on enemmän tilaa tehdä töitä. Noin. Ja niille katsojille myöskin siellä Sport TVn ääressä tervetuloa siis tänne Lahteen Sibelius-talolle. Ja jos siellä on katsojia, jotka ovat ensimmäistä kertaa seuraamassa mielenkiinnosta tällaista kamppailu-urheilumuotoa, niin nyt voidaan Tero sanoa, että nyt siirrellään niin sanotusti shakkinappuloita, erittäin tarkkaa peliä. Kyllä. Että vaikka se näyttää, että ei tässä tapahdu mitään, mutta... Molemmat varoo koko ajan toisiaan, että molemmat on vaarallisia tosta. Kyllä, ja yksi virhe, niin se kuitti tulee. Vähän tilaa, Timo, enemmän. Sen verran aktiivisia ottelijat ovat tässä mattotilanteessa, että pystyynkomennusta ei vielä tule, mutta hakee, saako jalat? Lähellä on, joo. Hyvin tuo Timo puolustaa tuossa päällä. Kyllä, mutta jos nostaa päätä vielä vähän hiukkasen, niin se on sitten siinä. Muutamia sekuntia enää jäljellä, ensimmäinen erä on taputeltu. Näin, ensimmäinen erä taputeltu. Ja vastakkain siis Timo Suihkonen, Kauhajoen kamppailurheilijat ja Joni Sarkala, Suutolahti. Palaamme asiaan. Ja taas palattiin takaisin tänne eetteriin. Toinen erä lähtee käyntiin ja tuossa tuli vähän veikkailuja, että nyt sitten Joni hakee vähän tätä pystyosuutta vähän enemmän, että siinä kokeiltiin vähän Timon mattotaitoja ja niin kuin näkyy, niin tää taktiikka näköjään pitää... Nyt lähdetään lyömään selkeästi. Että... Kyllä. Hienosti kyllä Timo hoitaa hommansa tossa. Hyvä takedown eli alasvienti tossa, niin nyt Joni pitää tehdä töitä alla. Ja tässäkin jälleen kerran niin huomataan tämä taktinen ajattelu, että Timo huomaa, että pärjää matossa paremmin, niin sinne mennään. Pidät Timo nyt sen oikein kainalossa tai oikein kädensä kainalossa.
Jonilla on hyvä puolustus myös tuossa alla, että Kyllä. Timo yrittää ohitusta kovasti, mutta Niin, se joka nyt tällä hetkellä töitä tekee, niin energiaa kuluu, että sekin on hyvä syytä muistaa, että jos ei mitään tapahdu, niin tuomarikin usein nostaa sitä pystyyn, mutta nyt antaa painia kyllä pitkään. Mutta kyllähän tuossa nyt tietysti vähän liskujakin vaihe. kyllä ihan aktiivisesti vielä mennään, mutta varsinkin nämä iskuja kun tulee, niin sitten vielä jatketaan hetken aikaa. Mitään muuta eväitä kuin pitää kuppaa siinä jalassa. Ja täällä siis seurataan livenä miehet alle 61,2 kiloa. Timo Suihkonen nyt tällä hetkellä päällä vaaleahousuisena Kauhajoen kamppailurheilijat ja alla sitten Joni Sarkala. Shuutolahtea edustava kummallakin 3 ottelua alla. Timolla rekordit 1-1-1 ja Joni Sarkalalla 1 voitto, 2 häviötä ja 3 ottelun saldo. Sieltä hienosti ja yleisö palkitseekin tämän teon. Joni Sarkala nousi itse hienosti ylös sieltä ja eiköhän tämän pelin taktiikka aika selvä. Timo yrittää viedä alas ja Joni nyt sitten puolustaa ja yrittää pysyä. Pystyä. Ei ottaa, kyllä nyt Jonin pitäisi vaan tehdä töitä. Tuossa saako Kimuran kiinni? Siellä on lähellä, että ei saa Kimuran käsi lukkua, se on aika lähellä jo, että saako väännettyä vaan, että viimeisillä voimillaan melkein sai, mutta ei ihan saanut käsilukkua siltä. Lähellä oli kyllä. Kyllä. Hyvä yritys. Kyllä. Lähellä on ollut muutaman kerran siinä jo sitten homman ratkaisuja. Mutta hyvin on tähän mennessä otteluparit löydetty, erittäin tasaisia otteluita, joka on suunnut kääntyä kummalle vaan, mutta Edward Walls edellisessä ottelussa hoiti kyllä homman kotiin tyrmäyksellä. Mutta mikään ei ole sanottu, että etteikö täysin myös tässäkin. Minuutti jäljellä huudetaan. Nostaa ylös ottelu. Kyllä, no niin. Nyt vielä viimeistä iskujen vaihdot, nyt vaan. Minuutti jäljellä ja nyt veikkaan, nyt tulee vähän vauhtia. Oi, siinä se käsikirjoitus menee niin kuin täällä käsikirjoitetaan tällä hetkellä ja siinä saa Timo olla aika tarkkana. Hienosti pehmennystä ja Timo on kyllä ihan maltillinen ottelija, että ei kauheasti hätkähdä tuossa. Joo, ei. Oi, nyt osuu hyvin. Oi! Erittäin mahtavaa. Hienosti kyllä. Timo osui hyvin, nyt pitäisi Jonin päästä irti vaan. Se oli lähellä, ettei Ja siinä vähän silmäkulmaakin vähän auki. tuli vissiin lyönti tai joku hanska raapas, että nyt Jonin pitäisi vaan taistella. Nyt Joni painaa kyllä hyvin päälle, kyllä. Vielä jaksaa, voimia on. Mä luulen, että sieltä tulee nyt muutama. Ai, Timo hoiti alas. Tajusi että heti, että nyt on parempi viedä alas ja lähteä hakemaan sitten. Ja näin. Näin se ottelu kai. Kyllä, ja nyt menemme sitten taas tuomaripisteisiin ja kohta kuullaan lavalla miten kävi. Ja odottelemme tuomaripisteitä, mutta hyvä yleisö, antakaa loistavat aplodit Timo Suihkonen ja Joni Sarka!
hyvä yleisö, tuomari on tehnyt päätöksen. Enemmistö äänillä. Voittaja on sinisen kulmauksen Timo Suihkonen, Kauhajoen kamppailu-urheilijat. Otetaan tästä Timolta heitetään liigakommentti väliin. Timo onneksi olkoon. Hieno ottelu, hieno voitto. Tuomariston enemmistö äänillä. Tiukka oli vääntö. Veit selkeästi taktisesti vähän mattoa. Oli kova vastus. Kaikki kiitos hänelle. Tosi kova koitos. Mä tahdon kiittää mun taustatiimiä. Marisella Kiudiisi, Jarkko Latomäki, Markku Lähde, Ville Heinola. Kiitos. Kiitoksia sinulle ja onneksi olkoon voitosta. Timo Suihkonen. Ja meillä on täällä vielä 2 ottelua.